Erkki. No niin, tervehdys ja tervetään ennen kaikkea sinne päin. Mahtavat kisat. 39 vasta osanottajia. No tietysti, täysin lähetä uijaa, ei sitä passoo huilata välillä. Jumenin kaupunki siellä Siperiassa, Keski-Venäjällä, jossa näkyy kuuleva kartalta. Today we have the most outstanding participant, who is 91 years old, Erkki Makkonen from Finland. Kauheasti täytyy ihmetellä hänen tuota, niin kuin, voimiaan. Tähän hänen tuota, tarmokkuuttaan ja voimiaan ja terveyttä on tullut kyllä niin kuin, seurattua. Ja ilolla on huomannut, miten terveenä mies on pysynyt. Teräsmieheksen häntä sanotaan täällä ja kaikki tietää, että kenestä on kysymys silloin, kun puhutaan teräsmiehestä. Että ajaa, Erkki Makkonen on kyseessä. Että kyllä kaikki tuntuu, että kyllähän on ihan tuota tämmöinen ykkösjulkistelu. Kyllä siitä tulisi moniosainen kirjasarja Erkki elämästä, jos vaan kaikki laittaisi kansien väliin. Olen lukenut tätä aina yksinäisyydessä ja miettinyt, miten rohkea ihminen ja miten tuota iäkäs pystyy tekemään tämmöisiä.